Albania sijaitsee Kaakkois-Euroopassa, Balkanin niemimaan länsiosassa ja sen rajanaapureita ovat Montenegro, Kosovo, Pohjois-Makedonia ja Kreikka. Maan itäpuolella sijaitsee Vardarjoki, lännessä Joonianmeri ja etelässä Eidrionmeri. Albanian lippu on punainen, jossa musta kaksipäinen kotka seisoo kultaisella kilvellä. Albanian keittiö on saanut vaikutteita kreikkalaisesta, balkanilaisesta, italialaisesta ja turkkilaisesta keittiöstä. Maan kansallisruoka on tave kossi, joka on uunissa paistettua lammasta ja riisiä jogurttikastikkeessa. Ainekset. 600-700 gram lampanliha esime lapa de lapa. 4 RKL voitaa gaidel riisiä. Suolaa ja pippuria maun mukaan. Jogurttikastik. 1 RKL vehnäjauhoja. 4 kgs voida. 900 gram jogurtia. 5 muna. Suolaa ja pippuria maun mukaan. Valmistus. Yytin. Leikkaa lampaanliha 4/6 osaksi ja mausta suolalla ja pippurilla. 2 ruskista lihavoissa pannulla. Jelaimit uunisaatteet nyt 5 asteeseen. 4 aseta liha uunivuokas ja laita se uuniin. 5 keitä riisi puolikypsäksi ja lisää se lihojen päälle vuokaan. 6 valmista kastike sulattamalla voi pannulla, lisäämällä vehnäjauhot ja sekoittamalla, kunnes seos on sileää. 7 soseuta jogurtti ja munat, lisää suolaa ja pippuria ja yhdistä seos voijauhoseokseen. Git, kaada kastikevuokaan, lihat ja riisin päälle. 9 paista uunissa noin 45 minuuttia, kunnes pinta on kauniin ruskea. Tave kosi on herkullinen ja täyttävä ruokalaji, joka kuvastaa Albanian rikkaan kulttuurin ja perinteiden makuja. Ei sitos, et katsoit tämän videon. Jos pidit siitä, muista jakaa, tukea ja tilata kanavamme saadaksesi lisää herkullisia reseptejä ja matkavinkkejä.